Siinä on Nisula Alpo tuossa oikealla. Oululainen kuulantie. Oululainen kuulantie. Mikä on tuo tuoppi? Se on selän takana näkyy olevan. Vuoden valmentaja oli vuonna 1981. Se oli erikoinen. Se annettiin mulle tuolla Turussa Kupittaa hallissa oli sisäratojen Suomen mestaruuskilpailut alkamassa siinä. Ja oli halli melko täynnä ja siellä mulle tämä luotettiin. Ja Hannu Posti piti sitä puheen sitten. Ja Hannu Postihan oli Helsingin olympiakisossa, oliko se 40. Se oli tulisieluinen urheilumies. Kerran Vierumäellä oltiin, niin 4 asti poristiin. Siinä on tämä tilanne, joka yhteisharjoitustilanne, olko se Esko oli pitämässä tämä tilanne. Harjoituksellisestihan tästä nyt ei tietenkään kovin paljon järkiä, mutta se oli semmoinen hengennostatustilaisuus. En siitä näkee, että kuinka paljon sulla oli noita nuoria urheilijoita silloin siinä ringissä. No siinä on sitä sitten. Mä kävin silloin siihen aikaan, niin 5 päivänä kävin pitämässä harjoitukset Temmeksellä ja Tyrnevällä parit ja Alatemmekselläkin. Mulla on ne muistikirjat, mulla on ne kuitenkin. No, oliko se siinä vaiheessa jo koululla opettajana? Se olit liikunnanopettajanakin, minullakin olit silloin aikoinaan. Joo, se oli silloin 60-luvun lopulla. 63 ja Joo. 68 sillä Niin. välillä. Ja sittenhän sä olit Oulussakin No sitten oli jo. urheilulukiossa. Ja Siellä oli se sama, se on se 7 vuotta, kun sitä urautuu, sitä haluaa pois. Joo, että kyllä merkittävää työtä. Oulussa urheiluakatemiassa oli ja en tiedä, oli mä jonkunlainen jopa opettaja, että se oli valittamassa niitä urheilijoitakin ja keskustelutilaisuudessa ja opettajakokouksissa käsiteltiin jokainen menestymiset. Kyllä. Ei sitä tuntuu niin kuin se olisi niin kuin eri elämää. Siinä on Vierumäeltä sitten joku kevätleiri, jossa oli maajoukkueen yhteisleirit oli aina. Ei, kun tämä on P-valmentajakoulu. Vierumäellä, joo. Niin se on, ja se oli minusta semmoisia kovia tehtäviä, kun piti lähteä ensimmäisen kerran A-valmentajaseminaariin pitämään. Se oli 3 päivää puhua moukariheitosta ja opettaa moukariheitosta. Korkeimman koulutuksen paikka, mikä A-valmentajaseminaarissa saa. Sähän teit semmoisen piirroksen, että miten se heitto tapahtuu. Joo, on se tuolla se. Voidaan sitä katsoa. Siitä mä sain jopa kiitostakin kyllä, että mä ensimmäisellä kerralla kun oli meno maajoukkueen heittäjän leirille, niin kyllä sitä miettii, että mitä antia sitä voisi olla. Ja mä sitten keksin tuommoisen 180 kuvaa, minä piirin siitä. Joo. Kaitofilmiltä Niin. ja panin ne suoraan ojennuksen, niin siitä oli helppo pitää tekniikkaluento sitten. Se oli yksi peruste, tämän materiaalin tuotto oli tähän tuohon valmentajan palkintoon. Siinä on vaatimuksena valmentajapalkinnon saamisessa niin on urheilijan menestyminen niin, että mitali siellä 3 parhaan. Ja Huhtala oli 5. parhaimmillaan Euroopan mestaruuskisossa. Se ei ihan riittänyt vaatimukseksi, mutta niin se Posti sitä perusteli silloin, että näillä muilla opetusmateriaalin tuotolla ja muulla niin korvataan tuo puoli. Kyllä. Se oli se moukariheiton lajivalmentaja. Niin. Minä vuonna se palkinto? 81.
tuo, sullahan on nykyään niin ei tuolla Espanjassahan sillä on raki ostettuna ja asuu siellä talvet. Joo. Alpo. On Pihtiputaan keihäskarnevaaleita. Osaottojoukkua. Keihäskoulu. Pihtiputaan keihäskoulu. Niin siellähän oli aina semmoinen koulutustilaisuuskin ilmeisesti siihen liittyen. Siihen kuuluu kouluttaminen ja kilpailut. Kyllä. Miten nykyään innostus tähän keihäänheittoon ja moukariheittoon? Kyllä siellä on nämä osattajamäärät, niin kyllä ne on aika lailla pysyneet. Ja silloin kun minä olin lajivalmentajana, niin ei kuulunut tytöt siihen joukkoon. Sehän tuli se naisten moukariheitto sen jälkeen kun kyllä. Että se oli niitä sit, jos jotakin sanoisi niin omasta toiminnasta, niin keskiarvoa kuvaa jotakin kokonaisuutta, niin mun aikana mä sain kuitenkin 10 parhaan keskiarvon nousemaan yli 5 metriä. Joo, kyllä. Ja ne viimeiset metrit aina aika vaikeita saada. No se tietenkin on näinkin. Siinä on sitten maasto, keväällä niin piintumassakin tiejuoksuja, kilpailuja, niin tässä on niitä osaottoja. Budapesti, joo. Budapesti. EM-kisa. Niin on. Sillä tuli vissiin 1 mitali 10 ottelusta ja sekin oli venäläisen suora. No, nyt mä muistan. Joo, hänhän oli näitä... Hämäläinen. Joo, niin oli Hämäläinen. Poliisi. Siinä on kiekoheittäjät. Hän ei tosi tempausta ja oli siitä, eikö olikohan sen jossakin maastossa mukaan, Kemppasen Matti. Niin, Matti Kemppainen, joo kyllä. Joo. Ja se Hannun veli. Ai niin, se sillä lailla tullut, joo. Siinä on mun valmennettavat, niin oli Oulun perinnön järjestämät Kalevan kisat, niin oli nyt pojat oli meillä. Vasemmalta on minä ja sitten on mikä nyt ne niitä tuli ihan pimimpää. Minäkään en näitä kolmia tunne. Jarihan siellä tuolla oikealla on. No ei, kun no etelästähän ne on Kotkasta tämä ja no miksi mä nyt ei näitä olevan tuollakaan. Onko nämä moukariheittäjiä kaikki? Olkkosia ne on. Niin Jukka Olkkonen. Olkkosen Jukka on tuossa vasen tuon vieressä ja tuo iso mies on tuossa Jouni Olkkonen ja sitten on tuo keskellä tuo 75 metrin ylittäjä. No se tulee huomenna. Siinä on Tyrnävän vanhalta kentältä, ei uudelta kentältä tietenkin, mutta että ei ole kunnostettu vielä silloin. Onko Präysy-Ahti vasemmalla? Kyllä se on Ahti varmasti. Ahti oli urheilumiehiä kanssa. No, oli se jonkun kerran osallistui tuohon Oulun ympärijuoksuunkin Ahti. Joo. Ja Kosken Martti on tuolla oikealla. Niin näyttää mittamiehinä. Matti se on aika hyvässä kunnossa, se tekee mettätöitä vielä. Se on aikaan pian 90. Siinä on valut käynnissä tähän uuteen kenttään. Temmeksen harjoituksista kuva. Siinä on Raatin kentältä niin Kantolan Markku. Markku oli ensimmäinen vissiin tempauksen SM-mitalista ja mitä oli nuorissakaan. Onko se tuossa kolmantena? Kolmantena, joo. Kolmantena se tuossa on. Se on ratajuoksu, maastojuoksussa Markku.
Ristiina on tuo kotona. Siinä on se on se kävelyhomma, mikä tuli se on semmoinen rahahankintatilaisuus ja se on Kunniakierros. kunniakierros. Mm. Koskenniemen Simo, tuo ykkönen. Simo siinä on ja Tero Elli ja Tuula ja Jorma. kuka Markus Jorma. Markus Norma on tuossa ensimmäinen, Joo. mutta tuo Sitä ei näy tuolta puoliksi, se on kasvanut. oikein. Mm. No siinä on joku kokous. Siinä on välihän Marttikin tuossa kolmannen. Niin, joo. Onko siinä- Seppo ja Jukka on Matiolla. Joo. Mm. Seuraavalla enää kuin nokkasta. No mä vähän opettelin tuon teippaushomman ja muuten sattui erikoinen tapaus semmonen kun kerran kun Oravan Sakarin te tiedätte maailman huippukirurgihan se on ja urheilupolitiikan tai urheilulääkäreitä. Oli Koskelan Markulla niin meni solisluu. Se oli poikkivialla sitten myöhemmin kuvattu. Satasen juoksussa kaatu Tyrnävällä ja seuraavana pyhänä oli sitten viestijuoksu Suomestaskisat ja oli tarkoitus osallistua ja ilmoittautuminen oli alle 16-vuotisten sarjaan. Ja siinä raadissa sitten niin tulee vastaan tuo Sakari, niin mä sanoin, että ottaisitko ja teippaisit tuon pojan, että mä luottaisin sen paremmin, että saisi juosta ja silloin tuo solisluu, niin tuo olkapää on kipeä. Se teippasi sen ja poika tuli sanoa, että ei tällä pysty juoksemaan. Mutta tuppa tänne ja me purettiin pois ja mä tein sen ja viienneksi tuli No niin. ei siinä muuta, mutta se tuli liian tiukalle, niin se ei pystynyt Niin, juoksemaan. Ja oikeastaan siinä olikin mulla, siellä on muutama kuva vielä, mutta ne on samoja henkilöitä, samoja tapahtumia. Että... Joo. Mitä, jos vielä sen verran yhteenvetona, että mitä se urheilu on sulle antanut? Sä oot koko elämäsi seurannut ja tehnyt töitä sen eteen ja nytkin alkaa meille Euroopan mestaruuskilpailut ja kohtaa olympialaiset, niin mitä se urheilu on sinulle antanut? No kyllä se paljon on antanut ja siinä mielessäkin, että on kuitenkin käynyt jollakin tavalla eri tasoilla, että suunnilleen ymmärtää paremminkin eri näitä urheilullisia tapahtumia, tilanteita ja elämää urheilun ympärillä. Ja eikä sitä osaa ajatella, että ei olisi ollut mitään. Niin, ja kun ajattelee, että sä oot saanut kiertää ympäri maailmaa urheilun mukana, niin onhan se avartanut sun maailmankatsomustakin monella tavalla varmasti. No on se tietysti niin ja kyllä tämä monenlaista kokemusta on ollut niin urheilijana kuin valmentajana ja niin päin pois, että kyllä sitä erilaisia tilanteita on ollut paljon. Kyllä.